Nuorisovaltuusto on 13-20-vuotiaiden nuorten vaikuttamiskanava Jyväskylässä, missä nuoret itse pääsevät edustamaan kaikkia jyväskyläisiä nuoria esimerkiksi kaupungin lautakunnissa ja muissa päätöksentekoelimissä, missä me kokoustaan joka tiistaina. Niistä tulee ihan hyviä kavereita ja tää on silleen hyvä paikka, että täällä oppii paljon ja täällä saa paljon. Nuorisovaltuusto koostuu valtuustosta ja hallituksesta, ja valtuustossa on yleensä noin 40 ihmistä, yksi jokaisesta Jyväskylän koulusta, ja toisilta asteen oppilaitoksilta on myös paljon edustajia. Nuorisovaltuusto voi joka vuosi hakea 8 ihmistä vapaalta paikalta. Näistä ihmisistä valitaan 9-henkinen hallitus, joka koostuu esimerkiksi puheenjohtajasta, somevastaavasta ja lautakuntavastaavasta. Mä itse tykkään nuorisovaltuustosta tosi paljon, koska mun mielestä on ihanaa, että meillä on näin hyvä mahdollisuus päästä vaikuttamaan asioihin ja tänne on tosi kiva tulla, kun on niin hyvää porukkaa yhdessä tekemässä. Mun mielestä paras asia NUVassa on tää meidän porukka, koska mä koen, että meidän porukka on sellainen, että me saadaan asioita aikaan, niin meillä on paljon mielipiteitä ja vaikuttamiseen pyrkiviä nuoria täällä. Lähdin nuorisovaltuustoon sen takia, että minua kiinnosti vaikuttaminen ja halusin viedä eteenpäin sitä asiaa, että Jyväskylässä kaikkien nuorten äänet saadaan kuuluviin.